Sitä kyllä ota mitään siellä. Joo, mä ajattelin, että mä otan toi tähän päälle. Mä voitais ottaa. Niin. Ei niitä valoa. Sitten ottaa tätä sitä taakse. Ei, ja sit sieltä nyt loppuu kulkupyykälivarastoon saman tien tämän taakan alla ja sitten kulje kukaan. Tuliko selväksi? Kyllä. Kierretään tuosta. Vaieri vilkkuu. Joo, katsotaan supea. No, käydään katsomassa mitä tapahtuu täällä. Hei. Ei ole tehty mitään. Ja sit kirjoita sinne, että... Täten todistatte, että olette olleet paikalla tänään. Mä oon todistanut sen omaa huomioon. Niin oot. Mä oon pienellä. Se on kato, kun tekee koko illan elokuva. Olisiko sinne voinut Katso, kirjoittaa? tässä on lista. Olisiko sinne... Kirjoittaa vielä, että vangalla. Aloitellaan.